Täällä kun kävelee umpihangessa, vetää tuota ahkilla perässä, niin kyllä tietää tehneensä. Kyllä tää on vapauttaa. Aluksi sikoilla ne kaupungin pölyt pois, kun kävelee tämmösen hyvää tovin 5 kilometriä patjaralla. Kävelee tonne mökille päin ja ei varmasti ei kukaan tuu katumaan jostakin onnistuneen tämmösen reitin. Ja siihen onnistumiseen ei tarvitse paljon. Sulla on ulkoiluvaatteet, hyvät kengät, ettei mene luntakenkiin. Selkeä talsima vähän metikko. Hyvä tunti hangesta vähän aikaa. Tunti kaksi. Lähet kotiin. Se auttaa. Siitä on hienosti lähtenyt riekkolento. Jäänyt pelkästään tota siiveiskut tuohon noin. Sinne lähti umpista täysin. Vielä on matka. Ei auta kun mennä. Pääsee joskus perillekin. Mä en yhtään tiedä paljon tästä olisi matkaa sinne. Ehkä pari kilsa. On pelkkää ylämäkiä nyt. Kova nousu ees. Kyllä hapottaa. Kuunnella omia ajatuksia ja antaa omalle mielelle vaan semmoista rauhaa. Ihmisen on hyvä viihtyä yksinkin. Tai mä tiedän, onko se hyvä, mutta siis se on ihan mukava viihtyä yksin. Ja se kasvattaa ihmisen, niin kun pystyy olemaan omien ajatuksien kanssa. Nyt mä ajattelin tuota iltapulleja, yöpulleja, nukkumapulleja. Tähän parrujen päälle laita pääntyyny. Semmosta mä ajattelin ruveta tekemään. Huomenta. Kello joku 7:30. Eräänet sä pikkuhiljaa. Tämmönen ilma täällä tänne. On hienoa herätä tämmöseen päivään. Ihan hiljainen luonto. Linnut laulista. Tässä on putoistu kunnon klöntsikä. On hyvä. Tomaattisoseessa makrellia. Ai se maistuu. On mukava tämmösiä uusia juttuja, mitä niinku on muuttunut uuteen maahan, niin sitten niinku huomata, niin Suomessa on ruisleipä ja Karjalan piirakat ja mitä muuta siellä kaikkia on. Norjassa on tää makrelli. Tää on niinku ehdoton ykkönen varmaan. Ei varmaan kaikille, mutta siis suurimmalla osalla uskon on se kyllä kaikille. Leivän päälle tätä sitten ne laittaa leiverposteita leivän päälle.
Se on se toinen juttu. Ja sitten nämä myy huoltoasemilla ja kioskeilla, niin niillä on uunit jokaisessa paikassa. Ja siellä myyvät sitten suklaapulloa ja tavallista pulloa ja rusinapulloa. Ja joskus silloin teininä, kun mulla on täällä asuntoa tulla reissattu meidän porukoitten kanssa, niin joskus me isä äiti on käynyt ostamassa huoltoasemalta ja niin kuin mennyt huoltoasemalle ja lähtenyt ostamaan niin kuin sämpylä. Ja ei nää täällä myö lämpimiä sämpylöitä, suoraan uunista ne on ajatellut. Ja eihän ne nyt kieltä ole puhunut hirviä. Ja sitten tuhannet kiitokset tästä yöstä. Tää oli kyllä huippupaikka. Tulee vähän joutusammin alamäkke. Valaamista uraa pitkin. Saat jää melkein jarruttaa. On se helppoa lätkyttää valaamista latuun. Mutta veäppä umpihankin. Hyvä treeni oli. Siinä jänikset syönyt pajuun. Pari tuntia kesti tulla takaisin. 3 tuntia kesti mennä sinne. Nyt sinne mökille asti menee valmiiksi tampattu rata, reitti. Tässä pystyy kävelemään ilman lumikenkiä. Kaikki kynnelle kykenevät, niin olkaa hyvät. Lähtikää nauttiin talvellakin luonnon rauhasta.